Vaihteeksi vähän erilaista hommaa, ei pelkkää traktorijuttua. Eli tässä olisi Fordisoitu Webasto. Kotoisin tuosta siviilikulkineesta eli dieselifokuksesta. Ja se teki semmoisen tempun, että se on pelannut siis 5 vuotta uudesta lähtien ilman mitään oireita. Ja nyt yksi kerta niin se ei lähtenyt päälle. Sitten kun yritti uudelleen, niin se lähti päälle, mutta savus ihan älyttömästi. Siis koko auto peittyi siniseen savupilveen. Ja sen jälkeen se on pelannut useamman viikon, kunnes sitten yksi aamu se lähti päälle ja lennosta sammu. Ja sen jälkeen se ei suostunut puhumaan yhtään mitään. Se ei tee edes niitä käynnistysvaiheen tarkistuksia, että pyöräyttäisi palopuhallinta ja vesipumppua ja muuta. Se ei vaan puhu yhtään mitään. Ja koska tämä on Fordisoitu, eli tämä on siinä Fordin auton omassa väylässä tämän ohjaus, niin Webasto-korjaamohan ei halua tähän koskeekaan, vaan ainoa vaihtoehto on merkkiliike. Merkkiliike ei korjaa tätä. Ne haluaa yleensä vaihtaa koko laitteen. Niin kuin nyt arvasinkin ja kun soitin merkkiliikkeeseen, niin ehdotin, että tilatkaa uusi Webasto, vaihdetaan se ja mä sitoudun sen lunastamaan ja maksamaan, vaikka sitten osoittautuisi, että se vika ei olekaan siinä Webastossa, jos niin huono säkä kävisi. No ei ne suostunut siihen. Pitää mennä valmistajan ohjeen mukaan, eli ensin tehdä vianmääritys, eli autopäiväksi varikolle ja tutkitaan ja luetaan vikakoodit ja annetaan autoasiakkaalle takaisin ja kirjoitetaan lasku. Ja vianmäärityksen seurauksena tai lopputuloksena oli se, että pitää vaihtaa koko Webasto. Eli se, mitä mä alun perinkin ehdotin. Kallishan se on kuin mikä. Osa ja vaihtotyö yhteensä 2100 €. Aivan hirveä hinta. Mutta kun ei sillä täällä Suomen Pohjolan talvessa ilman Webastoakaan pärjää ja auto on joka päivä ajossa, niin pakko se oli näin tehdä. Ja halusin sitten tämän rikkinäisen itselle, että katsotaan pystyykö tätä korjaamaan. Ikinä en ole Webastoa avannut. Näitä vanhemman Fordin EPS-päähereitä on muutaman korjannut. Niissä on ollut liitinvikoja, juotoksia irti piirilevyltä, palopuhallin jumissa, hiekkaa välissä tai jotain pölyä ja sitten niitä hehkutulppa- ja sihtivikoja. Kohtuullisen yksinkertaisia korjata, mutta Webasto en ole koskaan purkanut, mutta katsotaan, jos täältä löytyisi joku järkevä vika, semmoinen minkä pystyy toteamaan ilman, että sen liittää siihen auton väylään. Testaamaanhan sitä nyt ei pysty, mutta jos siinä olisi vaikka joku mekaaninen vika tai kontaktihäiriö, niin semmoisen ehkä pystyisi toteamaan ja sitten toivomaan, että se toimii, kun sen laittaa paikalleen, mutta otetaan auki ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Pikkusen matkaa purettu. Kuorethan siitä lähti aika helposti pois ja sitten täällä on näitä liittimiä. Vielä en tiedä mitä nämä on, mutta puretaan lisää. Katsotaan, että purkaantuuko tämä niin, että sitä ei enää saa kasaan ollenkaan, mutta eipä tässä nyt paljon menetettävääkään ole. Siitä paljastui piirilevy. Se on ihan puhdas ainakin, ei sinne vettä ole päässyt. Ei ole mitään kärähtämisen jälkiä. Paitsi että nämä on metkan näköiset noin liittimien
liittimien tappien juotokset. Tai siis ne ei ole juotoksia, koska niitä ei ole juotettu. Kuuluuko ne olla tommoset? Että tapit tulee vaan tuolta läpi, mutta siinä ei tinaa ollenkaan. Täytyy tutkia suurin osa sinua tarkemmin. Täällä on palopuhallin. Kuulemma se oli siitä palopuhaltimesta antanut vikakoodia. Tää on jumissa. Ei olekaan jumissa, se on vaan niin voimakas magneetti, mutta lievää rahinaa kuuluu, kun sitä pyörittelee. Nyt meni jumiin. Eli siellä on jotain välissä. Joo. Se menee jumiin ja rahisee. Siellä on jotain välissä tuolla. Joo, siinä on tossa kohtaa pyörii hyvin. Sitten kun pyöräyttää puolikierrosta, niin se kahnaa kiinni. Siinä on 2100 € vika. Lähteeköhän tää kansi tästä pois? Katsotaan, saisiko tän puhallin osan tästä purkautumaan kokonaan pois. Välissä on tiivistä, meneeköhän se nyt rikki? Ei, se pitäisi saada tää muovikansi tästä. Aha. Ei, siellä, jotain siellä pyörii välissä. No, se lähtee noin helposti irti. Nyt se pyörii. Eli oliko niin, että se otti tähän koteloon kiinni?
ottaa vähän paperia ja putsata tuosta pois, näkyykö sinne mitään jälkiä, mutta mä oon lähes varma, että siinä oli 2100 euron vika. Tässä moottorilaakerissa ei ole yhtään päittäisvälystä, eli tonne se ei ole ottanut kiinni tonne runkoon. Eikä täälläkään ole jälkiä. Ei ota kiinni. Eli todennäköisesti tämä olisi lähtenyt kuntoon tai toimimaan, kun olisi ottanut tuon päällekopan auki ja jos tän olisi saanut tämän palopuhaltimen kannen siellä autossa paikan päällä auki, niin kuin se varmaan olisi saanut. Harmi, kun sitä ei nyt pääse testaamaan, mutta koska vikakoodi oli se, että palopuhalin ei pyöri ja kun sitä yritti päälle, niin palopuhalin ei surahtanut, vaikka sen pitäisi siinä pyörähtää. Ja se selvästi kahnas kiinni tuossa käsin pyöriteltäessä ennen kuin mä tämän avasin, niin väittäisinpä, että vika oli siinä. Siitä tuli sitten varavepasto meille. Ei muuta kuin laitetaan kasaan ja kaappiin odottamaan, että koska se uusi vepasto hajoaa. Nyt se on takaisin kasassa ja palopuhallin pyörii edelleen. Sen verran vedän sanojani takaisin, että eihän tätä nyt toki siellä autossa paikallaan olisi voinut korjata, koska jotta tämän kannen saa auki, niin täytyy ottaa nämä vesiliitännät auki. Eli sieltähän tulee jäähdytysnesteet pihalle, eli kyllähän se nyt helpointa on sitten niin, että tukkii letkut ja ottaa ne, siis puristaa letkut lyttyy ja ottaa ne sitten irti näistä natsoista ja sen jälkeen koko poltin irti ja sitten pöydällä sen purkaa. Mutta kaiken järjen mukaan vika oli tässä. Että siinä on nyt sitten todennäköisesti ehjä varalaite. Ei muuta kuin kansi kiinni ja kaappiin odottaa. Tuossa kun mä sitä kasasin, niin se meni uudelleen jumiin. Eli se oli niin kuin kasattu tähän vaiheeseen, mä pyöräytin, niin sieltä kuului sellainen rahina ja sitten se ei taas pyörinyt. Eli siellä on vielä oli vielä jotain hiekanjyvää. Mä avasin sen uudelleen ja jarrukliineriä ruiskuttelin tuolta sekä täältä palopesän puolelta, sieltä reiästä, mistä se puhaltaa ilman tuonne palopesään, että sitten täältä imukanavan kautta ja täältä välistäkin ja uitin sillä, että se jarrukliineri tuli tuolta välistä ulos ja sen jälkeen se ei ole enää mennyt jumiin. Että se on nyt korjattu. Ja ei tämä nyt ollut mikään kritiikki sitä merkkiliikettä kohtaan, koska eihän merkkiliike voi tämmöiseen korjaukseen lähteä. Sehän on ihan selvä asia, että ne toteaa, että se poltin on rikki, sieltä tulee nuo vikakoodit ja
ne toimii sen mukaan ja sitten ne antaa sille takuun. Jos mä nyt korjaisin tämän tällään ja laitettaisiin se autoon kiinni ja sanottaisiin, että se nyt toimii niin kauan kuin se on seuraava hiekanjyvä, takuuta ei ole, niin eihän semmoiseen kukaan asiakas suostuisi. Tai ainakaan suostuisi siitä mitään maksamaan. Että ei ole kritiikki merkkiliikettä kohtaan. Siellä on nyt mulla uusi vepasto ja sillä on varaosatakuu ja se toimii todennäköisesti hamaan tulevaisuuteen, mutta sitten jos siinä tulee ongelmaa, niin sitten mulla on tässä varalaite. Että tämmöisiin tunnelmiin tällä kertaa.